Tervetuloa Järvenpää Infoon. Paikkaan, johon tullaan, kun kaavat, kartat ja luvat kaipaavat selvennystä. Joskus tuntuu siltä, että kaupungin asiat ovat kuin suuri palapeli. Info on se pöytä, jolle palat levitetään. Yhdessä niistä syntyy kuva. Ennen nähtävillä olevat kaavat löytyivät Seutulan talon aulasta ilmoitustaululta. Nyt ne on verkossa, mutta jos ruutu tuntuu liian kylmältä, voi tulla infoon. Asiakaspalvelija auttaa avaamaan kaavasuunnitelmat ja katsomaan, mitä ne oikeasti tarkoittavat. Kun rakentaminen alkaa, luvista huolehtii lupapiste. Info tarkastelee hakemuksia alustavasti, tekee pientä pohjatyötä ja välittää luvat eteenpäin. Meillä kukaan ei jää yksin luvitusviidakkoon. Jos kaupunkilaisilta tulee palautetta kaavoista tai luvista, me välitämme sen oikeaan paikkaan. Info on vähän kuin posteljooni, joka varmistaa, että viestit tavoittaa sen, kenelle se kuuluu. Karttakaupan kautta on mahdollista ostaa karttoja. Kun tarvitset karttoja liitteeksi hakemuksiin, ne saat Infosta valmiiksi paketiksi koottuna. Järvenpää Infossa kaavat, kartat ja luvat muuttuvat palveluksi. Kun etsit tietoa, löydät sen täältä.